Mestis. Hockey League. Eli täällä ollaan Kokkola Jaahalle juuri Mestis-infoon loppu ja haluttiin vielä vähän hiillostaa näitä kahta veljestä, jotka täällä istuvat täysin tietämättömänä, mihin ovat joutuneet. Playoff-sarjahan pelataan paras seitsemästä systeemillä, jos en nyt ole täysin väärässä kyseisessä sarjassa ja lajissa, joten esitetään 7 nopeaa kysymystä. Aluksi valmentaja Upi Karhulalle. Vastaat ilman mitään perusteita toisen vaihtoehdon, jonka annan. Kannusta vai hauku? Kannusta. Sovella vai tiukka pelikirja? Sovella. Paitsio vai pitkä? Pitkä. NHL vai KHL? NHL. Pikkumusta vai ylämummo? Ylämummo. Kärpät vai HIFK? Kärpät. Jokipojat vai Hermes? Hermes. Haluatko perustella vastauksia? En. Selvä. Sitten mikki. Sitten otetaan mikki Jorelle. Eli Jore, syöttö vai laukaus? Syöttö. Playerit vai runkosarja? Playerit. Ohilaukaus vai logoon? Ohilaukaus. C vai A? C. Kämppikseksi mieluummin Sara Sieppi vai Jesse Juntheikki? Vastataan Sieppi. Kaunis maali vai perspomppu? Kaunis maali. Jokipojat vai Hermes? Hermes. Kiitoksia kundit tästä ja tsemppiä playereihin. Kiitos.